Miten avoimuuden ajatusmallit haastavat terveysalaa? Joo, suurin ongelma tässä tai haaste on varmasti tällainen kulttuurimuutos, mikä tarvitaan. Että uskallettaisiin rohkeasti lähteä miettimään, että hei, mitä me voitaisiin avata. Se voi olla jotain tosi yksinkertaistakin ja ei todellakaan kenenkään henkilökohtaisia tietoja, vaan ihan jotain, vaikka paljonko joku leikkaus maksaa tai paljonko paljon kestää jonottaa johonkin hoitotoimenpiteeseen, tai missä on Suomen paras vanhainkoti. Ihan tällaisia todella niin kuin perusjuttuja, ja kannustaisin tosiaan lähtemään liikenteeseen tällaisesta konkreettisesta esimerkistä. Voidaanko avointa tietoa hyödyntää terveys- ja turvallisuusalojen päätöksenteossa? Jos me halutaan parantaa päätöksentekoa niin, että se pystyy ottamaan huomioon erilaisia näkökulmia ja uudenlaisia asioita, niin se ei oikein voi tapahtua muuten kuin avoimuutta lisäämällä. Voidaanko avointa tietoa hyödyntää turvallisuusalalla? Minusta sitä voidaan hyödyntää hyvinkin monella tavalla, että pelkästään jo siten, että se tietynlainen tavoitettavuus löytyy, että mistä löytyy niitä auttajia ja ylipäätään, että kun sattuu jotakin, niin se tieto mahdollisimman nopeasti on saatavilla. Periaatteessa me jokainen ihminenkin voidaan siinä olla tämmöisiä liikkuvia tiedon kerääjiä ja koonteja, eli sitä tietoa kun hyödynnetään, saadaan paljon aikaiseksi. Minkälaisia käytännön sovelluksia terveysalalle voidaan luoda yhdistelemällä avointa dataa? Yhdistelemällä eri tietoja on saatu mahtavia uusia sovelluksia aikaan. Esimerkiksi säätietoa ja jotakin sairauteen liittyvää tietoa yhdistämällä on esimerkiksi astmapotilaille voitu saada tällaisia hyötysovelluksia. Et siinä on yksi tämmöinen esimerkki. Tuleeko terveysdata avautumaan lähitulevaisuudessa? Sanoisin, että joka tapauksessa iso määrä tietoa tulee avautumaan lähitulevaisuudessa. Eli on niin kuin vahvoja voimia, jotka ajaa tietoa avoimemmaksi, ja on paitsi olemassa olevaa tietoa avataan, niin tulee uusia tapoja kerätä tietoa, joka tulee sitten suoraan avoimeksi. Eli tämä tapahtuu joka tapauksessa.